Ja me saavuttiin tänne Mummilaan ja nyt on Pirun kanssa ulkona, siis menen tohon asfalttikentälle hetkeksi aikaa pyörimään. Menen vaan niinku käyntiin vähän ravia ja sitten pikkusen laukkaa ja sitten menen sisälle takas. Ja laitoin siis kirpun valmiiksi ja joo. Me mennään vaan tällaista ympyrää. Joo, täällä on tosi pimeätä. Täällä ei kovasti näe mitään, mutta huomenna saadaan varmaan jotain vähän parempaa videota. Mut kyllä mä varmaan tänään kuvaan jotain. Ehkä. Nyt mentiin siis laukkaa ja tällaista. Ja sori noissa videoissa, jos mun ääni vähän tälleen. Niin mentiin laukkaa ja tällaista tässä kentällä. Ja nyt me mennään siis loppukäyntejä. Pitää antaa ihan pitkät ohjat Pirulle. Ja kohta me mennään siis sisään. Tää on siis tosi nopeeta, niin me mentiin 2 kertaa laukkaa yhteen suuntaan ja vähän ravia, koska nyt on niin pimeetä, että täällä ei voi yhtään ratsastaa. Yhtään siis. Me käytiin syömässä ja sitten me käytiin ulkona myös.